Moro taas. Tervetuloa seuraamaan 3. Follow a Farmer-jaksoa. Paljon on maailmalla tapahtunut sitten viime jakson kevät. Ei ole edennyt ihan samaan vauhtiin, mutta käydään hiukan läpi, mitä on jo kylvänyt, mitä aion kylvää, millä perusteella näihin päätöksiin on päädytty ja miten tämä sota- ja markkinatilanne ehkä kasvinviljelijän päätöksentekoon vaikuttaa. Tervetuloa mukaan! Noista kylvöpäätöksistä, niin ehkä ensimmäinen syntyi heti siinä syksyllä. Markkinatilanne oli mun mielestä semmoinen, että en nähnyt niin järkeä kylvää muuta kuin syysvehnää. Ruis on ollut mulla pitkään kierrossa, mutta nyt oli toinen syksy peräkkäin, kun kylvin reilun alaa ja pelkkää vehnää. Et mielestäni markkinatilanne sille niin parempi kuin rukille. Ehkä syysrapsi olisi ollut toinen semmoinen harkitsemisen arvoinen, mutta se vaatii syksyllä niin paljon töitä siihen kiireisimpään aikaan, ettei houkuttanut. Juurikas vuosi oli viime vuonna hyvä, mutta heti oikeastaan jo siinä loppusyksyllä päätin, että en mä nyt näillä niin kuin kustannus- ja hintarakenteella lähde juurikasta toista kertaa laittaa. Varmaan sitten taas joskus, mutta hyvin tuonne viljapainotteinen vuosi. Ja päätin siinä oikeastaan jo viime vuoden puolella, että maalasohraa tuli ne ensimmäiset hintakiintykset ja näin, että viljat tulee olemaan houkuttelevia, niin tilasin sekä vanille että planeettia sitten niin kuin ajoissa, että saa hyvälaatuista siementä siis vielä oman siemenen lisäksi ja hiukan kauraa semmoinen ihan vaan lisäyspinta-ala, että sitä Benny-kauraa koitan jatkossa sitten viljellä ja otin sitä pikkasen lisäykseen ja Clearfield rapsi on sitten mulla on öljykasvina vähän aikaisempi lajike se 7130, että saisi vähän myöhästettyä kylvöä. Että kevätvehnän jätän pois, minusta on kevätviljoista selvästi kallein viljeltävää ja kuitenkin tämä syysvehnä on sen verran, että sitten tietysti jos syysvehnä kaikki menee, niin kevätvehnää, rehuohraa, kauraa, ehkä rypsiä, että semmoiset ajatukset on sitten ja valmiudetkin hiukan, että on siemeniä valmiina sitten, jos tarvii paikkauksiin ruveta, että ei oikeastaan hyvin tämmöisellä suoraviivainen vuosi, että jos noin syysvehnät säilyy, niin ei sitten tosiaan käytännössä ole muuta kuin syysvehnä, mallasohra ja rapsi, mutta syysvehnässäkin kylvin 3 lajiketta ja se aikainen Ibarra-vehnä on sellainen vähän niin kuin rukiin korva ja mulla, että se puidaan pari viikkoa aikaisemmin kuin muut, niin pääsee niin kuin sitä isompaa syysvehnäalaa sitten jakamaan kuitenkin sadonkorjuun puolesta. Semmoisia ajatuksia niistä. Toi Ukrainan tilanne tietysti mullisti koko homma, eikä siitä voisi jauhaa vaikka tunnin, mutta nyt on ehkä viime aikoina tuntunut, että se sota ei ihan sillä lailla eteenä, mitä Venäjä ajatteli, ja ne vientisatamat siellä Mustalla merellä, Odessat ja muut jäisi ehkä ehjäksi, ja sitä kautta sieltä voisi sitten ehkä viljaa vielä tulevalla satokaudella liikkuakin. Hyvin vaikea sanoa, että viljojen kiintoshinnat Suomessa on noin 300 kinttaalle ja rapsi 7,500, että vaikea sanoa. Voidaan mennä ylöspäin, mutta korkean kotimaan sadon myötä ja maailmanmarkkinan rauhoittuessa niin aivan varmasti myös alaspäin. Että erittäin vaikea sanoa siihen muuta kuin ehkä hakea semmoista keskiarvoa, että hiukan on itsellä jo kiinnitettyä kiinni. Juu, en tiedä, ei meinaa toi talvi antaa ollenkaan peräksi, että ollaan toista kuukautta viime vuotta niin kuin jäljessä lumien lähtemisen suhteen. Eilen tuli vähän lisääkin lunta ja hyvällä 20 pakkasta. Yhtä jääkenttää koko Varsinais-Suomi. Mä oon tässä nyt, missä Hannan kanssa ihmeteltiin silloin joulukuussa syysvehniä, niin lunta ensin vähän päälle ja sitten tommonen umpijää. Vaikea vähän sanoa vielä, mitä näistä syysviljoista tulee, mutta toivottavasti tulisi kevät aika reippaasti sitten, kun se tuossa tulee.
Se olisi siinä tämän päivän antimet. Ensi jaksossa Malene Tanskasta tulee meitä haastattelemaan. Potkaistaan silloin kasvukausi kunnolla käyntiin. Taitaa olla sotien jälkeen tärkeimmät touot edessä, että relatkaa ja vajaa kuukausi sitten repästään sokka irti ja savikikkareen kimppuun. Mulla olisi tuo oven takana 40 000 tyttöä, mä käyn niitä katsomassa ja lopetan kaveripiirissämme yleistyneeseen lauseeseen. Ei ole tämmöstäkään ikinä ollut. Moro!